riesco seriamente. Se on rantasipi. Tähäks on puonut joku. Joo. Ne on. Nämä on nyt ensimmäiset. Nämä on tyrakit ja sitten purjemiehet. Mutta Pekka, kun ensimmäisen kerran oltiin majasta, huomattiin tyräkki ensimmäisen kerran. Me ihmeteltiin. Pärjää Suomen luonnossa noin havupuut. Joo. Eikä ne ole pidut paljon kasvanut. Ei ole. Tosi rubat on kasvanut olla ne. Kuollut. Pitääks? Kato heti alku valppaa, kun ne huomas. Jos on nyt matala ranta, kun vesi on näin. Ne näki, kun naiset tuli, ei ne meistä välittänyt. Onks kyhmyjoutsen liikun semmonen oranssi? Hän on nyt sit täällä korjannut ja aukassut tätä polkua ihan kuulemma niiden poikien. Joo, takia, että mitä on saada. Siellä on oikein rautapitoinen se kallio. Siellä on ruoasta siellä. Se on märkä. Joo. Se on ihan semmonen jännä kolme, tämmönen haara. Sillä on kolme varvasta, yksi on taakse. Tuolla semmoinen juhannuskivi tuolla keskellä tuot Sisäjärven salme sinne.